Se on täällä Game Studiosta Runherofin päivää. Niin kuin viime jaksossa mä sanoin, että mä teen tän talon nyt valmiiksi. Vähän jäi keskenkin. Niin teen offscreen talon valmiiksi, niin nyt se on tehty sit. Ja niin mulla ei olekaan sitä sit. Eli otin vaan tätä, tehdään vähän polished diorittia ja katsotaan miltä se näyttää. Koska mulla on tähän jaksoon jo idea. Käydään mainaamassa. Ja tuolla on toi vesiputous, meinasin sanoa suihkulähde. Niin tehdään tähän lamme ympärillä. Tämmötti. Ympäröidään tää lampi tämmötti. Ja laitetaan toi vesiputous tulemaan tuolta. Se on tommonen pieni työ vain, että en oo keksinyt muuta ideaa tähän jaksoon. Tehdään vähän taloa laajennetaan. Sitten ei tullut mikään, en tiedä. Mä en oo ihan itse tyytyväinen siihen, mutta kyllä se hetki ainakin talona menee. Ruokaa pitäisi metsästää, mutta tämmönen hetki nyt juu hyvin talona ja sit me aletaan muuttaa tai tehdään lisätaloja jossain vaiheessa. Tää on vähän tämmönen nyt. Tehdään tästä joskus joku varastorakennus tai puretaan kokonaan. Mut ehkä me eka lähdetään hakemaan ruokaa. Niin kuin viime jaksossa nähtiin, niin me saatiin 23 ironia, niin me ollaan tehty vähän iron. No ei ole iron kamaa tehty, mut no okei, pari iron työkalua tehtiin tuo. Mikäs tää on? Kirves ja hakku. Tää tulee ihan vaan seuraavaan tätä normaalia vanhaa rantaa reunaa, ettei tästä tule mikään ihmeellinen. Tää vaan vähän rajaa tätä tähän ja tonne tähän muokkauksia. Toki tästä olisi voinut tehdä uima-altaan tyylisen, eli no itse asiassa me tehdään se uima-altaan tyylisenä. Eli tehdään toi sit jossain vaiheessa uudestaan tää. Nyt meidän pitäisi saada ruokaa. Ja tuo vuori voitaisiin jotenkin keksiä jotain käyttöä sillekin. Lähdetään nyt etsiä sitä ruokaa ekana. Voitaisiin tehdä tuo miekka tosta. Eipä siihen menee yksi tikku vaan. Sitten voitaisiin hommata jossain vaiheessa hevonen, jos löydettäis. Ja tosta päästään tuonne mainiin, mikä tuolla on tossa. Tuolla on lammas. Itse asiassa kyllä ruokaa, sen vois käydä lahtaamassa. Vähän huonosti ruokatilanne, pitäisi hommata sitäkin ihan kunnolla. Jos löydettäis spawneri, voitaisiin tehdä siitä semmonen expa-juttu farmi. Villaakin tullaan tarviimaan joskus. Tuolla on sienibiomi. Tai toi. Ei oo sienibiomi, kun se on. Ai, tää on Darkovakki. Mä tajusin se ite nyt. Okei, siellä olisi horsei. Darkovakki on hienoa, sit saadaan tehty kaikkea. Noin. Noin me pärjätään taas hetki. Tuota Darkovakkia käydään hakkaa jossain vaiheessa. Tehdään tähän alueen muurit ja misäs se? Tuolla menee toi vesiputous. Onko siellä takaa semmonen pieni alue? Käydäs katsomassa, onko siellä semmonen syvänne. Muuten ei sit mitään, jos tauan tätä. Joo, ei täällä oo semmoista ihan, tai semmoista kunnon syvännettä. Tai ei pääs ku onpa. Niin voidaan käyttää tätäkin yhteen juttuun sit. Tehdään vähän semmonen alue sinne. Mistä täältä pääsee alas? Toi pitäisi tehdä ihan tähän tämmönen. Ja niin, ai saakeli, nyt ei oo ruokaa sitten enää. Laitan tän perhanaa, mä tajusin taas, ettei meillä oo puuta. Ei ku puuta, kun tuot
mikä tuo on? Tätä polttaa koalia. Ei pitää mennä hakkaa koalia. Pitää tehdä varmaan noit puuta polttaa. Oliko se näin vai just toisinpäin? Näin se on. Hyvä. Tähän pari koalia tosta ja niin poispäin. Mä olisin jossain vaiheessa, jos joku haluaa jotain rumsatuppia, niin tehdä semmosenkin. Mulla ei tässä huoneessa mitään ihmeellistoa. Niin mä voisin silti kuvata sen, niin tiedätte vähän minkälainen mun huone on. Mulla on tuossa konsoli vieressä, niin voidaan jossain vaiheessa pelata konsolilla FIFAa ajattelin. Mä oon miettinyt jotain Elgato Game Capturea tai semmoista. Laittakaa alas jotain hyviä neuvoja, mikä kannattaisi ostaa. Tai jotain hyviä laitteita, mitä kannattaisi ostaa tai mikä kannattaisi ostaa. Ja mä tiedän, mikki ei särise, vaan kun mulla on peliäänet niin hiljaisella, niin kuuluu se surina. Se on pahoittelu. Ja jos mä pidän peliäänet liian kovalla, niin te ette kuule taas mitään. Ja noin. Ja mä ajattelin kyllä kans sitä, että jos pelataan tää nyt läpi ainakin tässä niin kauan kuin jaksetaan ja niin poispäin, niin sit vaihdettaisiin tuohon Attack of the P-tiimiin. Se on ihan mahtava modpack ja voidaanhan me pieni breikkikin pitää tässä ja kuvata päällekkäin vähän niinku niitä. Se on kyllä niin hieno kans modipack. Et mä haluan pelata sitä kyllä kans. Ja Technic Launcheria tullaan pelaamaan Tekkittiä. Sekin on todella mukava, hauska. Ja sellain. Noin. Jos mä otan tuolta ton Iron Pickinkin mukaan, jos tarvitaan. Mut lähdetään nyt sinne mainaamaan ja sit hakataan sitä dioriittia. Siellä on tommonen uima-allas fiilis tehty. Lähdetään vaikka. Onks tää sitä? Ei se ole sitten. Ei me sitä haluta. Hyi, ruma. No ihan hienoa. Hei siis sitä koali onkin. Hakataan tätä rautaa, kun tässä on sitä paljon. No käytetään tota rautapikki. Uutta tulee koko ajan. Ja kaikki tietää sen, että älä kaiva altas. Ainakaan jos ollaan tarpeeksi syvällä, niin voidaan tippua laavaa. Mäkin tiedän sen. Mä en tiedä, kun mä kaivaan aina alta, niin nyt tulee tyhmin kohta, että hakataan tätä koalia miljoona. Niinku miljoonia tonneja. Mut War Thunderista. No joo, War Thunder jatkuu ihan normaalisti. Se on niin hauska, mutta niinku semmonen peli, mitä kans jaksaa hetkenä pelata ja pelataan nyt sitäkin se hetki, mikä jaksetaan pelata. Voidaanhan me sitten tehdä semmotti, että vähän jätetään rauhallisemmaksi. Eli väliin sitä ettei kuvata koko aikaa sitä. Ja tää jakso tulee olemaan tätä mainaamista, sitten tehdään se uimalampi juttu valmiiksi. Jossain vaiheessa me syvennetään sitä. Mä voin hakkaa puuta taas off-screenille, niin saadaan seuraavaa jaksoa varten puuta. Koska seuraavaksi me aletaan tekemään uutta taloa varmaan. Tai jotain. Pitäisikö mennä tonne syvemmällä luolla? Mennä tonne. Siis on laavaa. Mulla on mobit päällä, mutta kun ei nää mobeja, se on jotenkin omituista. Ja iso luola on kyllä. Ja nyt kaikkea jaksata hakata.
on paljon laavaa. Hei, onks toista? On. Hakataan sitä nyt, that's it. Joo. Mitäs sit? Tähän jaksoon ei kyllä juo muuta varmaan paljon tehäkään kuin olla täällä mainis ja vähän sit sitä rakennetaan sitä meidän uima-allasjuttua. Se uima-allas on ihan semmonen turha hökkeli, mikä me tehdään vaan, koska se näyttää, se on hienon näköinen se. Se kuluu nopeeta se. Mikä toi oli? Se on. Ei. Mulla on nää G-näppäin, mutta tää on niin. Ko? Twitchi. Joo. Eli striimi ei oo todellakaan tulos. Mulla on niin kamala netti, että ei toimi. Mut joo, tehdään mietitään sitä room setupia jossain vaiheessa. Laittakaa jotain muitakin semmosia Q&A:täkin vois, sekin on hyvä kyllä. Siitä. Se on kans semmonen, mitä vois joskus kuvata ja mitäs sit? War Thunderissa ei oo mitään ihmeellistä tullut. Se kyllä tulee tätä jaksoa ennen. Ja mitäs sit? Mä en oikein keksinyt taaskaan mitään. 48. Otetaan vaikka semmoinen, meillä on stäkki Ai, pääsä se. Ja voitte kysyä Rockiltakin jotain Q&A-videoa tai jotain semmoista. Eikä se ole meidän osi. Hei, täällä on Enderman jossain. Tällä seudulla on paljon Enderman, ei häiritsee mua paljon. En oo yhteenkään törmännyt, mut ääntä pitää. Se on ihan tässä lähellä. Mäkin haluan tappaa. Kun siis mit? Mistä me tultiin? En mä voi eksyä tämmösen luolaa. Tai siis näin mä voin kyllä, mut tuolla se on. Täällä on yöt ollut. Tai ilta. No on tää varmaan yö jo. Tässä on jossain jotain. Pitäisikään katsoa tuon yläkerran, että siellä ei oo ketään. Täällä ei oo kauhean ihmeellinen valaistus meinaa. No nyt siellä on hyvä valaistus. Ja tässä monster on erpi. Toi lampi on täynnä mobei. Jännä. Ja täällä se Enderman seikkailee. Se oli helppo. Täällä on varmaan joku skelet. Uis! Voi juma. Ai sappa sinä creeperi oikeesti yksi. Kyllä te tiedätte. Tähän tulee semmonen kohta juttu kuin Rip House. Mä korjaan ton päivällä. Toi creeperit ei yhtäänkin voi. Kyllä tiedätte, ärsyttäviä tapauksia.
Saan kirjoittaa. Mä haluan kirjoittaa mun tekstini loppuun. Se. Rip. Ouse. Nyt meillä on vähän koaliikin tuolla. Laitetaan sitä tonne. Sändiä pitää varmaan hakata vähän lisää. Joo. Tuohon pitää hakata sitä dirttiä lisää. Noin saatiin 2. 2 pitää hakata aina tästä. Tänne voisi vähän valaista sitten tätä reunusta. Noin. Lapio voitais kyllä tehdä raudasta tässä vaiheessakin. Hyi. Siellä on vielä skeleton ainakin. Paljon olisi tekemistä kyllä tässä taas. Tehdään joskus ton ympäri joku... Ton Ulmalammen ympäri mä ajattelin semmoista, että tehdään siihen semmoista aloitus niinku juttu. Syvennetään sitä parilla blogilla. Johonkin tonne syvyyteen. Laitetaan tähän lasit päälle. Tähän dioriitin päälle. Ja tehdään siihen joku kaupungintalo tai semmonen. Tohon asti tulee. Ja pitää vaan sit kaivaa tuolta. Ja puutakin pitää vielä hakata tästä ympäristöstä vähän. Hakataan sit käsin, kun ei oo mitään muutakaan, niin mä hakkasin sitä. Kaupungin talo voitais tehdä villasta ehkä, en tiedä. Mä hakkaan noin puut kohtosta. Noin. Ei tääkään kyllä riitä. Vartaan vaan nopeuttaa tätä hakkaamalla näitä. Koska sit meidän pitäisi mennä kaivamaan kans vähän. Sitten itse asiassa tän dortti tonne. Ton pieni aita tähän. No nyt saadaan vähän rajattu sitä pois taas. Tehdään tähän joku järkevämpi ratkaisu kohta. Noin.
Totta luo, että se saa virrata. Tuohon tulee tämmönen nostojuttu. Tai sitten tähän tulee joku kauppa. Tähän tulee kumminkin semmonen pääjuttu. Mihin varmaan sit jos löydettäis village, niin tuotais villagerei sinne. Ja se sais kyllä olla... Noin, sitten. Jees. Okei, sit se valuu tohon kyllä heti. Meidän pitää tehdä tohon semmonen jostain tietystä aineesta. Okei, toi ei riittänyt taaskaan. Minä ihan sekunniksi ton mainiin hypätään tosta ja... Ja, noin, taas vähän. 8. Käydään testaa riittääks. Koska ei tätä sit sen verran enää, tai yhtään sen jälkeen tarvii. Kun ollaan tehty tuo käytävä juttu valmiiksi. Onpa tässä vähän syödä. Se juttu tulee viemään noista kulmista yhden blokin pois. Tää pitää jäädä tähän ympärille. Tonne alle laitan noin. Se hakataan jossain vaiheessa pois. Tästä voitais tehdä 2 leveä. Noin. Tää tästä aika saman muotoinen, niin se pitäisi olla aika samalla tyylillä laskelissa. Sitten me tarvitaan buketti. Buget. Ja sit... ton mä voisin täyttää tässä vaiheessa. Sitten tota me tarvitaan 3 ja sit me tarvitaan tosta toi. Tuolla näkyy mitä se on. Minecraft Crash.
tullaan tää sit viimeistämään, jos olisi tää seinä tästä. Käydään nukkumas ja... onks 10. päivä jo? Aika hyvin mä sain tuossa yhdessä tehtyä sitten. Tai kulutin aikaa tuossa yhdessä vaiheessa. Jees, ei mobeakaan missään. Okay. Toi puu piti hakata tosta pois ainakin nyt aikaa. Tehdään tosta tommonen siistimän näköinen. Siistää vähän tätä reunustaa. Tullaan rakentaa tuon myöhemmin sit. No niin, eli meillä alkaa olla tässä sitten tää aika hyvässä mallissa jo. Ja. Mitä? Ei. Omena. Ja mä en varmaan tähän nyt mitään sit semmotti tähän seuraavaan osaan valmistele vaikka jostain ehkä puuta jos jaksan. Mutta se jää heidän nähtäväksi. Korvataan tää vesiongelma aikaa tästä ja kestää hetken. Ja me aletaan varmaan kohta se puoli lopettelemaankin. Jos tykkäät tästä Minecraft-sarjasta niin, ja muutenkin videoista, niin paina tykkää nappia. Sä voit tilata kanavan, jos sä haluat tietää, koska meidän videot tulee. Mitäs muuta mä teille sanon? Kommentoikaa, jos on jotain sanottavaa. Ja me nähdään sit varmaan ensi videon parissa. Se video tulee olemaan varmaan... se jää nähtäväksi. Otetaan noi tähän vaan. Se tulee... No joo, se jää nähtäväksi. Mut se on sit ensi kertaa.